niin, oikein hyvää sunnuntaipäivää, arvo yleisö, ja ollaan täällä edelleenkin paikassa X niin kuin yleensäkin, ja tuossa tommonen läävästä autotallityyppinen ratkaisu, eli sulla on vähän rehusiiloa, seinään tehty reikä, että on päästy rehusiiloon, ja tuota sieltä nyt tuo Mika kaivinkoneen kanssa vetelee vähän perskoja ulos, mitä kohta olisi tarkoitus kannella katilla tänne luista. Kamerasta. Et miltä se käyttäytyy peilissä. Tähän se suunnalleen mennyt. No niin, ja nythän meillä on kaukosäädin, eli ei muuta kuin sillä läksi. Kas näin.
alkaisi olla seinä kaadettu ja kaatu suunnilleen tuota siitä mistä pitikin. Ja sitten ei muuta kuin vajellään vähän kaivinkoneen sieltä tiiliä ulos ja kannetaan kyytiin. Ja sitten seuraavaksi tuota kaatuu varmaankin seuraava seinä. Mutta näin tällä kertaa.